Arttu Niskanen, puolivälierä takana. Miten kommentoisit omaa suoritustasi? No, erähiihto oli vähän semmoista sähläämistä, että kun on noin nopea rata ja aika liukas kelikin, niin tasaista se oli ja koko ajan haettiin paikkoja ja piti yrittää löytää ohituspaikkoja, mutta se vähän meni ihan hyvin mukana porukassa oli, mutta se vähän kaatoi tuohon viimeisen mutkaan ennen kuin tullaan stadionille. Et siinä lähdin rohkeasti sisäkurvia, yritin jo hakea ohitusta, niin sitten siellä tuli pieni kolarointi, että vauhit meni seis, mutta rintti on tällaista. Aika jo meni ihan hyvin ja siihen on tyytyväinen. Miten suksesi toimivat tänään? Sukset oli hyvät, että oli ihan liukkaan tuntunen pari alla. Miten mieltä olet tunnelmasta täällä Lahdessa? No, tunnelma täällä on hyvä, että on kiva päästä aina kotiyleisö eteen hiihtämään ja täällä on aina kova kannustus meille suomalaisille ainakin.